No niin, aloitetaan tää tällainen virtuaalinen esittelykierros sitten. Eli siellähän on auto alla. On kaikki käyty nää oikeastaan läpi ja se mikä ei ole uutta, niin se on kunnostettu, puhistettu. Konepelti aukeaa niin kuin autossa kuuluukin eikä niin kuin ladassa. Eli suoraan ylöspäin tosta, että pääsee helposti eestäpäin käsiksi. Siellä tosiaan vielä korin puolelle moottorikiinnikkeet pitää tehdä. Kardaanit on vaihdettu päittäin, etukardaani ja takakardaani, jotta saatiin jakolaatikkoa vähän taaksepäin. Eli tää tässä killuu paikallaan kyllä. Ja tossa on tuo kardaanin tumppi, millä saa sitten Mersun automaattiloutan käymään tuohon kiinni. Tää pitäisi tosiaan keinuakin jo, keinuuhan se vaan vähän vejätyksessä jostain. Joo. Siinä on tämmönen pakoputkiviritys, mikä on vähän se miehekkäämpi. On rosteria, ei ruostu, ei mene pilalle. Sama jos kurkataan täältä tonne alle, niin takana on myöskin käyty taka-akseli läpi. Tuossa on sitten tuo Mersun tulipelti. Ja pätkä kardaanitunnelia, se pitäisi sitten sovitella tuonne paikalle ja sitä on kokeiltu, että kyllä se sinne menee. Siinä on vanhaa kardaanitunnelia pätkä siltä varalta, jos tarviaa siitä mitä palasia, niin se on säästetty. Siinä on Nivan Orkkis takapenkit. Toisessa varastossa minulla on tuolla irtopenkkejä kyllä, jos haluaa laittaa vähän hienommat penkit, ettei laita tuollaista sohvatyyppistä. Tuolla ylhäällä on Mersun ratti. Siinä on Mersun syylläri sekä ilmastoinnin tuo lauhutin kenno tuolla. Sitten on tää voiman lähe itse. Se kävi ja kukkui ihan nätisti silloin kun sen vei siitä irti puriin, joten eiköhän se toimi edelleenkin. Joo, siirrytäänpä sitten seuraavaan varastopaikkaan, kun näitä on täällä. Eli tässä tallissa se Niva sen 5 vuotta seisoi ja odotti aikaa parempaa. Nyt kun me siirsin sen tonne isoon talliin, niin me sitten kaikki nämä irtonaiset osat kasasin tähän, että ne olisi yhdessä paikassa. Rekisterikilvet löytyy siinä. Sehän on rekisterissä oleva peli, eli ei tarvi rekisteröintikatsastusta, tarvitsee ainoastaan muutoskatsastuksen. Tuossa on 2 kappaletta Ford Galaxyn takapenkkejä, mitkä saa kyllä siihen mukaan. Ja asennuskiskot myöskin niille, millä sitten saa nuo penkit sovitelneen sinne taakse, jos siltä tuntuu. Niitä pitää tietysti vähän mataloittaa runkoa, että ne sinne Nivaan istuu paikalleen, mutta jos haluaa laittaa, niin sinne ne varmaankin menee. Sitten on Mersun etupenkit. Niillä tuskin tässä projektissa tekee yhtään mitään, mutta ne on tallessa ja kuuluu mukaan. Sitten on tollaset jonkunlaiset kuppipenkki, rekarotyyppiset penkit, likaiset, pölyiset, paskaset, mutta kuuluu mukaan tähän ja niistä saa vallan mainiot etupenkit sinne, jos jaksaa vaan päällystellä niitä uusiksi ja jynssätä tai sitten hommaa suosiolla uudet.
Kaiken näköisiä laatikoita. Täällä on sekalaista kokoelmaa, erinäköisiä osia. On Nivan orkkisosia, millä monella niille ei tee enää tekniikan puoleen mitään, kun Mersun tekniikka tulee. Sitten on turvavyökokoelma Subarusta sekä ikkunan nostimet sun muut sähköiset. Niistä oli tarkoituksena, että olisi tehnyt turvavyöt ja sähköiset ikkunan nostin viritykset tuohon Nivaan, mutta voihan siihen löytyy ja varmaan löytyykin jostain helpomminkin käyvät ratkaisut, mutta nuo tulee mukaan siihen. Sitten siinä taitaa olla Mersun osia laatikossa. Siinä on Mersun kojelautaa. Sekalaista Nivan ja Mersun osaa siinä laatikossa. Tossa on sitten johtosarja. Sitten tuo ilmastointipömpeli löytyy siinä. Siinä on kaikki hilut sisällä. Puhallin siitä on johonkin hävinnynnä, mutta en tiedä, minulla on tuolla jotain puhaltimia, mitkä saattaa tuohon käydä jemmassa, tai saattaa olla, että se orkkispuhallinkin on jossain. Mutta se on näköjään pientä väkivaltaa joskus saanut. Todennäköisesti joku koittanut vaihtaa puhallinta ja ei ole jaksanut noita niittejä porata pois. Mut sitten on vielä lisää, eihän nää vielä tähän loppunut. Eli tällaisen lisävaraston tuossa tänä keväänä värkkäsin tähän, kun piti muita varastoja saada tyhjenneltyä, että nämä on nyt ollut nämä osat tässä ainoastaan keväästä saakka. Sitä ennen ne on ollut vähän paremmin suojassa ja sisätiloissa. Eli jos tykkää, niin tollaiset muoviset levikkeet löytyy. Sitten tuossa taitaa olla Nivan orkkistankki. Sitten toisella puolella vastaavasti on, se on nyt noiden romuja alla, mutta siellä on Mersun tankki siellä. Sitten on suomalaista tekoa sisälokaa suojat. Tuolta löytyy sitten perempäntä nuo ikkunalasit. Ja tässä pinossa nyt on kaiken näköistä muutakin. Siellä on muun muassa yksi ylimääräinen setti vanteita, niin vaan orkkisvanteet löytyy sieltä. Tällainen rytökasa tietysti nyt hirveän edustavan näköinen tässä on, mutta siinähän noita osia on.